он, повторись, я прошу, повторись. Но так короткий вопрос. Kyllä kulta, mikä täällä kiirtää, kyllä se on ehkä optimismi ja haave. Ja sulla nyt se kiirtää, että toi auto ei ainakaan. Tää on tietty vähän kiusallista mulle, mutta sä voit ottaa ton mun ferkun lainaa siksi aikaa, ja mä pistän tää sun autos kuntoon. Tuot se sitten takaisin ja näin me vaihdetaan päittäin. Большие.